No niin, sitten pikkuhiljaa alkaa olla vehkeet kutakuinkin kunnossa asemissa, joten startataan. Yhteisökapina ensimmäinen podcast-jakso, semmoinen niin virallinen podcast-jakso, jossa olet meidän YouTube-kanavalla esimerkiksi käynyt katsoa, niin siellä listalla on yksi podcasti, semmoinen siis videopätkä, missä mä kerron siitä, että miten tämmöistä podcast-nurkkausta esimerkiksi luodaan ja millainen merkitys sillä tunnelmalla on. Mutta tosiaan ollaan puhumisen äärellä, eli tässähän on idea semmoinen, että mä oon valmistellut tähän jaksoon semmoisen tosi mielenkiintoisen teeman, mistä mä haluan kertoa myös muille. Ja tämä niin tapa, että pystyy puhumalla tuottamaan asiaa. Toki siellä on pohjatyötä paljon, että on myös kirjoitellut ja paljon havainnoinut totta kai sitä asiaa ennen, mutta tämmöinen puhumisen muotohan on esimerkiksi mulle todella tärkeä muoto ilmaista itseään. Ja tämä tulee aika vahvasti myös siitä, että mulla on tämmöinen erilaisuus kuin lukemisen ja vaikeuden. Lukemisen ja kirjoittamisen kanssa vähän erilainen tapa hahmottaa. Puhutaan tämmöisestä kuin dysleksiasta, eli lukivaikeudesta. Ja mä joskus silloin muinoin, no ei siitäkään itse asiassa ole kauhean montaa vuotta aikaa, 5 vuotta, kun on käynyt tuollaisessa niin kuin testissä tähän asiaan liittyen, että onko oikeasti näin, että minä olen hieman erilainen lukija ja kirjoittaja, niin siellä se tyyppi, siis ihan todella mahtava tyyppi, koska hän sanoisi mulle jotain tosi merkittävää. Se merkityksellisyys siinä asiassa oli sillä lailla, että vielä tänäkin päivänä ja nimenomaan tässä hetkessä mä paljonkin meen sen hänen antaman palautteen kanssa niin eteenpäin ja mulla on semmoinen niin varma olo siitä, että nyt mä oon niin oikeissa saappaissa tai oon pukenut päälleni oikeanlaiset vaatteet niin sanotusti. Tämä testin tekijä, jos kuuntelet tätä, niin kiitos. Tämä testin tekijä sanoisi, että kun olin hieman huolissani, olin vaihtamassa siis ala ja siihen uuteen alaan liittyy tosi vahvasti niin uuden tiedon omaksuminen ja sen eteenpäin vieminen. Eli silloin puhutaan paljon luetun ymmärtämisestä ja sitten semmoisen niin kirjallisen ilmaisun niin hallinnasta, että voin kirjoittaa ja laittaa vaikka viestin jollekin siitä, mitä mä oon ymmärtänyt vaikka jostain lukemasta. Ja olin tosi huolissaan siitä, että kun se ei ole mulle se oikein se mun juttu, niin miten tuun pärjäämään esimerkiksi työelämässä? Et miten mä voin toimia siellä silti ää, motivoituneena ja iloisena, onnellisena työntekijänä. Ja sitten se sanoi se testaaja siinä sitten, että hei Saana, että vaikka lukeminen ja kirjoittaminen ei ole sun juttu, niin se ei haittaa. Että sulla on toi sun ääni. Käytä sitä. Ja näinhän mä teen. Mä käytän mun ääntä ja näin ollen oikein lämpimästi tervetuloa kuulemaan mun ääntä ja ajatuksia Yhteisökapinan ensimmäisen podcast-jaksoon. Tämä on hyvin tärkeä jakso, sillä tässä käynnistyy yksi vaihe yhteisökapinan polussa, ja se on nimenomaan tämän meidän agendan ja tämmöisen tavoitteiden esiin tuominen. Mennään hei tähän päivän teemaan tästä sujahdetaan nyt välittömästi, koska se teitä varmasti kiinnostaa. Meidän otsikkona tänään on semmoinen kuin mitä on yhteisön rakentaminen. Mähän tituleeraan itseni yhteisön rakentajaksi ja yhteisöjen
yhteisöjen rakentaminen on itselleni tosi tärkeä. Mä teen sitä paljon työkseni ja mä oon kiinnostunut siitä tosi paljon. Ja siihen on siis omat syynsä. Ei mennä ihan vielä siihen, mutta kuitenkin. Ja sitten mulla on semmoinen ammattinimikekin kyllä kuin yhteisöpedagogi. Ja totta kai varmasti sen koulutuksen ansiosta mä oon ymmärtänyt jotain todella, todella isoa ja merkityksellistä, mitkä mä oon oikeastaan yhdistänyt sitten siihen oman elämänkin aikana koettuihin juttuihin. Mutta hei, mitä on yhteisöjen rakentaminen? Ää, Mä haluaisin lähteä liikkeelle siitä, että millainen on hyvä yhteisön rakentaja? Tämä on nimittäin tosi mielenkiintoinen juttu, sillä mä oon vähän sitä mieltä, että siinä tarvitaan tietynlaisia juttuja. Niin kun, ketä sellaisessa pärjää tai ketä semmoisesta tykkää tai näin. Yhteisön rakentajan semmoiseen ihan ominaispiirteisiin kuuluu semmoinen uteliaisuus asioita kohtaan ja se uteliaisuus näkyy usein sillä, että se on aika usein ehkä kyselemässä ja monessa mukana. Eli se voi olla kiinnostunut monesta eri asiasta samaan aikaan. Ja tämän uteliaisuuden lisäksi se on äärettömän kekseliäs ja luova. Se näkyy erityisesti siinä, että usein se uteliaisuus, että kun se on monessa mukana ja monenlaisissa tilanteissa ihmettelemässä ja kyselemässä ja pohtimassa, usein yhteisön rakentajan ilme voi olla ehkä semmoinen, millainen se ilme nyt olisi sitten. Se on vähän silleen, että se on vähän tällainen niin kysyvä, ja sitten se yleensä aina osaa myös heittää aika hyviä kysymyksiä ja jotenkin viedä sitä keskustelua semmoiseen suuntaan, missä hän näkee sitten tämän kekseliäisyyden ja luovuuden ansiosta niin jotain merkityksiä. Yhteisön rakentajalla myös yksi semmoinen hyvin, hyvin vahva piirre voisi olla semmoinen, että hän aika nopeasti hahmottaa isoja kokonaisuuksia. Näkee semmoisen, voi puhua semmoisesta kartastosta tai sitten siitä, että mites heti, mähän on kova piirtäjä. Mä tykkään hahmottaa asioita piirtämällä tai yleensäkin visualisoimalla, niin se, että yhteisön rakentaja, mä pistän tänne pisteen, viivan ja pisteen. Eli yhteisön rakentaja usein näkee niin kuin asioiden välissä yhteyksiä. Ja melko helposti ja silleen, että se lähtee rakentaa heti semmoista kenttää sille, että mikä asia liittyy toiseen ja millainen merkitys näiden asioiden liittymisellä toiseen on. Ja sitten näiden tämmöisten piirteiden lisäksi, tai piirteiden tämmöisen ominaisuuksien lisäksi, niin yhteisön rakentajalle tosi hieno taito on se, että jos hänellä on tarttunut oman elämän aikana matkaan semmoista kuin kokemustieto, ja sen kautta hän pystyy ammentamaan esimerkiksi erilaisuuden kokemuksen kautta, niin jotenkin luotaamaan sitä asiaa, että miten minä toimin mukana yhteisössä, tai miten muut voi tulla mukaan yhteisöön. Ja okei, itse asiassa nyt kun mä sanoisin tämän, niin mitä tarkoittaa yhteisö? Yhteisöhän, äh, niin, hyvä pointti ja hyvä, että älyän tämän tässä vaiheessa avata, koska yhteisöhän on semmoinen juttu, että siellä on ihmisiä, mutta se ei ihan riitä, vaan ihmiset siellä on luonut omien normejen tai heidän yhteisten normien, arvojen ja sen toiminnan kautta niin semmoista omanlaista kulttuuria esimerkiksi. Ja siitä alkaa muodostua yhteisö. Siellä on semmoinen tärkeä elementti kuin yhteenkuuluvuuden tunne. Yhteisö voi olla vaikka tämmöinen fanikulttuuri,
Ja sori, mä alan nauramaan. Mä huvittaa. Mähän kuuluisa myös siitä, että mä, jos siis saatan jonkinkin verran tehdä jotain koulutuksia tai juttui etänä, tai siis tälleen niin etänä. Ja silloinhan ihmiset kokoontuu, tiedättekö, eri puolilta Suomea esimerkiksi mukaan kuulemaan, niin mähän on kuuluisa useasti siitä, että mä tuon esiin se, että minä olen turkulainen. Ja kerrottakoon se nyt tässä, jos ei se vielä tullut esiin siitä murteesta, plus sitten, että Tepsi mainittu, niin, niin tämä vaan tässä vaiheessa tiedoksi. Joo. Niin se voi olla esimerkiksi, yhteisö voi olla esimerkiksi fanijoukkue urheilussa, tai yhteisö voi olla jonkun yhdistystoiminnan luoma tämmöinen niin kuin, toiminta, mikä rakentuu sitten yhteisön malli, eli siellä ollaan vuorovaikutuksessa keskenään ja tehdään yhteisiä päätöksiä esimerkiksi yhdessä tai jotenkin siellä on kerätty sitä meidän yhteisen kulttuurin kautta tulevaa semmoista pääomaa siihen tekemiseen, että me halutaan, että tämä yhteisö vaikka edistää tällaisia ja tällaisia asioita tai meidän yhteisössä tapahtuu. Sitten kun se yhteisö on tässä. Tämä on kyllä aika pieni yhteisö itse asiassa, mutta olkoon, ei se haittaa. Yhteisöt määrällisesti, siinähän en tiedä itse asiassa, että onko siinä joku määrällinen vaatimus. Sen mä tiedän, että jos sanotaan, että pari tai tiimi, niin parityöskentelyssä on 2 ihmistä ja tiimissä tai ryhmässä on sitten useampi kuin 2. Tai no tiimissäkin voi varmasti olla vain 2. No joo, by the way, yhteisö. Tässä on yhteisö. Niin yhteisössä siis siellähän oli nyt sit monta tyyppiä jo tekemässä asioita. Tässä. Näin. Siellä on niin kuin yhteisössä on ihmisiä. Näin. Siellä on paljon ihmisiä. Niin, sitten sinne esimerkiksi voi haluta tulla mukaan joku muu uusi ulkopuolinen tyyppi, eli uusi ihminen tähän yhteisöön. Näin. Ja sitten aletaan puhumaan siitä mukaan pääsemisestä. Siihen itse asiassa mennäänkin tarkemmin noissa tulevissakin podcast-jaksoissa. Niin mukaan pääsemisestä, tämähän on nyt sitten itse asiassa tämä meidän yhteisökapinan se ää, ideologia periaatteessa, millä me nähdään kaikki, että ihmisten pitäisi päästä mukaan. Ja samalla me kysytään sitä kysymystä, että pääseekö kaikki mukaan. Ja sitten meillä on luotuna, tai me rakennetaan koko aika erilaisia keinoja, testataan erilaisia keinoja, että miten uudet tyypit pääsee yhteisöihin mukaan ja miten ehkä siellä yhteisöissä pääsee toimimaan, plus että miten se jo olemassa oleva arvokas yhteisö niin pystyisi jatkossakin toimimaan, ettei se vaikka tämmöinen ilmiö, kun yhteisöt myös hajoaa, esimerkiksi yhdistystoiminnassa hyvinkin tämmöinen usein kuultu kysymys, että mistä me saadaan uusia jäseniä tai miksi ketään ei osallistu juttuihin, niin tämähän on nyt periaatteessa juurikin sitä, että usein on kyse oikeasti puhtaasti siitä, että se toiminta ei palvele sitä ketä sinne olisi tulossa mukaan, tai jo niitä ihmisiä, ketä siellä on mukana. Sorry. Mä vähän korostan vielä, että täällä on tosiaan näitä ihmisiä mukaan. Jees. No hei, nyt hairahduttiin vähän tuosta aiheesta, kun mähän olin alun perin kertomassa sitä asiaa, ajatuksia siitä, että millainen on, tai millaisia ominaisuuksia on, tai voi olla, niin yhteisön rakentajalla. Ja sitten mä otin tämmöisenä
sivuasiana tähän vähän toin esille, että mikä ylipäätään on edes yhteisö, koska ei nyt sovi olettaa, että kaikille tämmöinen yhteisökäsite olisi yhtä selvää kuin esimerkiksi minulle, ketä tätä asiaa pyörittelee ja muovailee päivittäin. Yeah. No joo, mutta siis tosiaan yhteisön rakentajalla on niin erilaisia piirteitä ja ne tulee jo siitä ihan omasta niin kun, persoonasta ja semmoisesta niistä piirteistä, mitkä on niin sanottu synnyinlahjana. Ja sitten siellä oli toinen seikka, oli se, mikä on niin kun, ehkä semmoinen hyvin tärkeä osa myös sitä olemista, niin on se, että olisi sitä semmoista kokemustietoa siitä oman elämän kautta tulleesta todellisuudesta ja erityisesti se, että millaista on toimia erilaisena. Ja ehkä olisi vähän semmoinen kapinahenki myös saattanut syntyä siitä, että ei edes ne yhteisöt ihan kauheasti kiinnostele. Siinä on voinut syntyä myös semmoinen tunne, että itsellä, yhteisön rakentajalla itsellään on vahva kokemus siitä, että on tosi vaikea ehkä myös päästä mukaan niihin yhteisöihin. Eli sinne muiden mukaan ei niin vaan sujahdetakaan. Vaikka toisaalta koko aika oletetaan, että sinne vaan sujahdetaan. Ja jos semmoinen pieni kapinahenki on päässyt syntymään tälle yhteisön rakentajalle, niin eipä se nyt niin pahaksi ole, koska yksi tärkein asia, mitä ihmistä ja ihmisen tekemistä vie eteenpäin, on tunteet. Se, että se tunne voi olla vähän negatiivinenkin välillä, niin aina niissä on tosi paljon energiaa ja voimaa synnyttämään jotain uutta. Ja silloin, jos yhteisön rakentajalla on vahva tunne siitä, että yhteisössä mukana oleminen on jopa tosi ärsyttävää, ja sitten herää kysymys siitä, että kuka määrittää, miten yhteisöön kuulutaan, miten sinne pitäisi kuulua, niin silloin aletaan olla aika mielenkiintoisten kysymysten äärellä. Ja sitten kun yhteisöpedagogin työssä esimerkiksi paljon luon ratkaisuja, niin yhteisörakentajalla on juurikin tällainen tapa myös toimia, että hän pystyy niin sanotusti nikkaroimaan ja muotoilemaan sellaisia tuotteita, työkaluja, millä sitten saadaan niitä ihmisiä mukaan siihen yhteisöön ja näin ollen, ja näin ollen, ja näin ollen. Mutta siis tosiaan mennään tähän niin kun yhteisön rakentamisen työkaluihin ja juttuihin näissä tulevissakin podcast-jaksoissa sit paremmin, niin se on niin oma lukunsa ja ei ole tarkoitus tässä mennä sen enempää siihen syvälle. Tämä mun keskustelu voi olla vähän semmoista rönsyävää välillä. Älä anna sen häiritä. Semmoinen rönsysahalla vedettävät jutut voi olla joskus tosi hyviä, koska ajatus, kun se pulpahtaa, niin se ei ole pahasta. Se ei ole pahasta ollenkaan, että sieltä saa välillä tullakin niitä juttuja. Sitä ei ainakaan parane hävetä. Sekin voi olla nimittäin jollekin semmoinen piirre, se semmoinen puhutaan rönsyämisestä ja asioista aletaan selittelemään vähän laajemminkin, niin toisaalta, jos se on se keino ilmaista itseään, niin eipä sitäkään mun mielestä pidä pidätellä. Jes, sit on rönsysahalla rönsytty menemään ja tiivistetään seuraavaksi sellaista asiaa, että miten semmoinen yhteisö rakennetaan. Mä haluaisin sen takia tuoda tämän erityisesti esiin, koska muut kysytään sitä todellakin usein, tai melko usein, ja tämä kysymys usein tulee siinä vaiheessa, kun on touhuillut jonkun yhteisön rakentamisen äärellä, ja jotenkin kuvaan aika paljonkin sitä yhteisön merkitystä, että kuinka paljon se tuottaa jotain tietynlaista hyvää esimerkiksi, niin sitten siinä vaiheessa ihmiset alkaa kysymään, että miten semmoinen yhteisö sitten rakennetaan. Ja mä haluan vähän niitä asioita koostaa tähän pienesti kylläkin,
koostaa, että mistä suurin piirtein, millaisista elementeistä sitä yhteisöä aletaan rakentamaan. Ja mä näen tämmöisen yhteisön ehkä tässä tilanteessa talona. Eli voidaan lähteä vähän semmoisia kerroksia rakentamaan, mistä sitten tulee se yhteisö. Mä voisin oikeastaan ottaa tuosta paperia, kehi. Mä olen heti mielenkiinnosta testaa, että toimiiko tämä kynä. Laitetaan sinne kerros 1. Itse asiassa mä otan tuo pienesti värikyniäkin. Haluan tähän. Tuolla olisi kyllä noita tussitkin. Otetaan mulla on täällä näitä tämmösiä miksi näitä sanotaan, julistekyniä. Niiden kanssa aika kivaa jälkeen. Mulla on nyt tämmönen hieman karheampi paperi, joo. Niin, kerros 1. Arvot. Eli yhteisön rakentamisessa tosi tärkeänä osana on huomioida se, että se yhteisö peukuttaisi niin sanotusti samoja arvoja. Se, että onko kaikissa asioissa samat arvot, ei niinkään, vaan että löytyisi edes yksi semmoinen yhteinen arvo, mikä periaatteessa liimaa siinä yhteisössä toimivia ihmisiä yhteen, ja toki sitten, että jos yhteisö haluaa myös edistää jonkun vaikka kohderyhmän asiaa tai muuta, niin totta kai ne on tosi merkittävät myös siinä suhteessa sitten. Mitä arvot on? Se on ehkä hyvä niin kun miettiä tähän kohtaan, koska arvosanahan käytetään aika isosti monessakin kohtaa. Sitä voidaan esimerkiksi tuoda esiin silloin, kun puhutaan parisuhteessa, niin puhutaan siitä, että kahden ihmisen arvot olisi hyvä kohdata, jotta siitä rakentuu jotain järkevää tai pysyvää. Sitten toki arvoja puhutaan myös, no yritykset pohtivat heidän arvojaan, että millaisilla arvoilla saamme esimerkiksi lisää asiakkaita, että asiakkaat kokee kuitenkin paljolti ostaa tuotteen myös niin kuin tunneperustaisista syistä, niin silloin mennään sinne arvomaailmoihin, voidaan mennä tosi vahvasti. Mutta joo, arvosanaa siis käytetään, ja arvothan syntyy siitä, että ihminen on kulkenut matkaa elämäänsä ja siellä on saattanut tulla semmoisia asioita kuin esimerkiksi se ympäristö, missä ihminen on, ympäristö, niin sen kautta se oma arvomaailma muokkautuu. Sitten no, kokemukset, eli millaisia kokemuksia on sattunut oman elämänkaaren varrelle. Just niin kuin ihmissuhteet muokkaa paljon arvoja. Ja sitten yksi semmoinen tietty tosi merkittävä asia, mikä meidän arvoi väistämättä koko aika myös muokkaa, on meidän ikä. Se, että itse esimerkiksi voi hyvinkin nähdä sen just nimenomaan rikkauden, kun puhutaankin paljon siitä, että ikä on niin kuin hyvä asia, kun pääsee niin kuin taas next levelille, niin esimerkiksi arvomaailma saattaa kehittyy tosi paljon. Ja ehkä tässäkin nyt sit mietin just sitä, että no, ketä sit määrittää esimerkiksi se, että millaiset on hyviä arvoja, niin ehkä se on sitten eri asia myös, että mitkä arvot on kenellekin ihmiselle tärkeitä. Itse esimerkiksi oma tekeminen pohjautuu paljonkin yhdenvertaisuudelle ja tasa-arvolle ja tämmöisille niin asioille, minkä mä näen niin merkittävänä, että ihmiset voi esimerkiksi hyvin, niin silloin oma arvopohja niin todella paljon niin rakentuu sellaisen asian äärelle. Mutta se, että mikä merkitys omille arvoille on, mitkäkin asiat niin antaa niille merkityksen, niin se on toki meidän jokaisen ihmisen myös oma asia, ja meillähän kaikilla on tietyllä tavalla myös oikeus niihin arvoihin. Se, että arvojen ei toki ehkä, että jos me halutaan tähdätä hyvään, niin on toki hyvä pohtia, että onko jotkut arvot semmoisia, mitkä ei ehkä edistä semmoista niin kuin hyvää.
Ää, arvokerros tässä yhteisön rakentamisessa tuottaa tosi paljon hienoja asioita. Semmoisissa yhteisöissä, missä itse on ollut mukana, no ennen kaikkea niin rakentajan roolissa, niin on tullutkin vähän ehkä jopa yllätyksenä sen, kuin vahva liima semmoinen yhteinen arvomaailma voi olla. Hyvä esimerkki siitä on esimerkiksi, on jonkinkin verran tehnyt oppimisvaikeus asioiden kanssa hommia, niin siellä esimerkiksi paljon puhutaan siitä, kuinka tämmöinen oppimiseen liittyvä niin kuin erilaisuus juurikin herättää semmoista kokemusta siitä, että ei voi olla jäänyt ulkopuolelle erilaisuus. On jättänyt ulkopuolelle ja siitä on saattanut syntyä vaikka tosi paljon häpeän tunteita. Siis jo siitä, että on erilainen, mutta toki myös siitä, että on jäänyt ulkopuolelle. Ja silloin kun tämmöisiä ihmisiä, kenellä on paljonkin tämmöistä samaa elämän kokemusta takana, niin heille voi esimerkiksi nousta sellainen arvo, kun me haluamme ää, niin, pyrkiä hyväksymään erilaisuutta. Me halutaan ymmärtää erilaisuutta ja me halutaan nähdä erilaisuus ehkä positiivisena asiana. Nämä voi esimerkiksi nousta arvoiksi. Eli sitten, että jos oli erilaisuus, niin se yhteinen kokemusmaailma, mikä tuottaa sen, että haluamme, eli meidän arvot on silloin se, että haluamme edistää niin kuin, vaikka erilaisten ihmisten mahdollisuuksia, mahdollisuuksia päästä mukaan. Jes, niin siitä tuli tommonen, pistetään tuohon tommonen kyltti. Ja kyltissähän on hyvä olla vähän jotain väriä. Laitetaan pinkiksi. Olen kirkkaiden värien ihminen, niin. Minkä värinen se arvo sit voisi olla? Onko meillä täällä jotain semmoista vihreätä? Arvohan on tosi hyvä semmonen kasvualusta. Miten mulla ei ole mukaan tätä tussia vihreänä? No. Arvo on tosi hyvä kasvualusta, jotenka pistetään se vihreäksi. Eikö kaikki kasvit ja tommonen kasvuun liittyvä asia, niin on aika usein vihreätä. Toki tää näyttää kyllä nyt ehkä tommoselta ihanalta välimerellisen meriveden turkoosilta. Yes. Arvot. Yhteiset arvot yhteisölle. Todella hyvä rakennuselementti. Se kiinnittää ihmisiä mukaan siihen yhteisöön ja se myös liimaa sitten niin kuin myös jatkoon nähden, koska ketä ei muka haluaisi jotenkin kannattaa niitä omia arvoja ja pysyä semmoisen niin kuin porukan matkassa, ketä tekee niin kuin töitä myös sen eteen, että tämä oma itselleen tärkeä arvo pääsisi niin kuin edistymään vaikka yhteiskunnassa. Sitten toinen kerros. Mä en tiedä yhtään, minkä mallinen talo tästä tulee. Tässä ei ole nyt ihan semmoista. Ehkä tämä on jotain uudenlaista arkkitehtuuria. Ihmiset. Tuossa vähän aikaisemmin on maininnutkin, että ihmiset on osa sitä yhteisöä. Laitetaan se tähän seuraavaan steppiin, mitkä itse asiassa nyt saattoi ollakin, että tuli jo mukaan niiden arvojen kautta siihen yhteisöön. Mikä tässä ihmisasiassa nyt on oikeastaan niin kun se tärkein asia on se huomioida, että kun me kerätään jengiä kasaan,
niin samalla tulee todella monta erilaista semmoista toimintatapaa ja kulttuuria mukaan. Eli ihmiset alkaa pikkuhiljaa määrittelemään sille yhteisölle niitä normeja, normit. Eli ihmiset synnyttää normeja, eli semmoisia käytäntöjä ja tapoja, mitä sitten voidaan puhua myös tämmöisestä yhteisistä pelisäännöistä ja niistä, että miten tässä yhteisössä toimitaan. Normit, eli sieltä tulee sitten semmoinen, miten mä kuvaan tämän, se, että miten teen asioita. Sitten siinä on, mulla itse asiassa tossahan toi onkin aika hyvin kuvattu. Mullahan on siis täällä koko ajan kaiken näköistä tilpehööriä. Mä oon semmonen postiklappuhenkilö ja laitan aika paljon aina ylös asioita, niin tässä ympäristössä on aika hyvää tämmöistä muistilappua koko aika näkyvillä. Täällä lukee muuten tämmönenkin, että miten pukeudun ihmiset. Totta, miten pukeudun? Onko yhteisöllä oma kampaus? No niin, aika hyvä niin menee jonnekin, ei suomalaiseen kulttuuriin niinkään, mutta kun miettii vaikka maailmalla erilaisia kulttuureita, niin kyllähän sieltä löytyy esimerkiksi tietynlaisia kampauksia ihmisillä, mitä kannatetaan. Ja sitten mitä vaikka osaan tuo ihmiset mukaan siihen yhteisöön. Mutta semmoisia kaiken näköisiä asioita ja sitten niistä tehdään semmoista yhteistä normia siihen juttuun. Ja nyt sitten se, että kun rakennetaan yhteisöä, niin miksi tähän kannattaa kiinnittää huomioon, on se, että jos me halutaan, että nämä ihmiset pystyy toimimaan siellä yhteisössä, niin olisi todella tärkeää luoda ihmisten välille sellaisia esimerkiksi niitä pelisääntöjä ja käytäntöjä, mitkä on oikeasti aidosti kerätty niiltä ihmisillä, että ei lähetä vetelee sillain isoilla siveltimillä sitä linjaa, että joo, että tässä yhteisössä esimerkiksi kaikki kaikki aina viestii sähköpostilla, että tämän yhteisön ainoa tapa on viestiä sähköpostilla, koska jokainen meistä tykkää kirjoitella sähköposteja. Tässä on jo monta semmoista piip, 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 että tulee semmoisia varoitusääniä siitä, että herää kysymys, että onko todellakin näin. Siis tämä sähköpostiasia nyt oli yksi esimerkki monesta, mutta se, että pitää muistaa kysyä ihmisiltä, ketkä yhteisössä kuuluu, että mitkä on ne asiat, miten täällä yhteisössä toimitaan siten, että sinä pystyt toimimaan. Ihmiset, kerros 2. Minkä värisiä on ihmiskerros? Ää, Ihmiset. Jos me tehdään jos me, tossa on toi turkoosi, kun mä haluan, tossa oli pinkki jo toi. Pistetäänkö me ihmiset tämmöisellä oranssilla? Ihmiset on kuitenkin asia, mikä on aika eläväinen porukka yleensä. Ihmiset tuntee paljon ja muuta, niin se on tommonen lämpimämpi väri. Yes. Sitten 3. kerros. Ja 3. kerros rakentuu sellaisesta asiasta, kun ootas nyt mä koitan piirtää. Mä mietin vaan, että miten mä saan tähän taloon. Tässä tulee vähän muuten tämmönen pyramidin. Mä en kattokaas nyt, kun tässä on nyt näin kerroksia. Niin siellä on, tai sitten kakku, mutta tää ei ole kakku, kun tää on talo. Noniin. Ja sitten 3. kerros. Arvot, ihmiset. Ja sitten viimeisenä tulee toiminnan taso. Niin nyt tähän on aika mukava tilanne sitten jo, jos yhteisön rakentamisessa, tämähän on periaatteessa tämmöinen nyt suunnitteluvaihekin, että aina kun aletaan yhteisöä rakentamaan, niin totta kai kannattaa ottaa kynä ja paperia ja
tätä rakennuspiirustusta tarkemmin. Ja jos tähän nyt hahmotellaan sitä, että siellä pitäisi olla tämmöinen kuin toiminta ja sitä toimintaa pohtia hieman, niin se, miksi tämmöinen toiminnan pohtiminen on äärettömän tärkeää, on se, että nyt kun meillä on öö, ne arvot ja ihmiset, eli siellä on jo kaksi semmoista kerrosta, niin jotta he pääsee niin kuin mukaan siihen yhteisöön ihan kunnolla, niin pitäisi pystyä pohtimaan semmoista toimintaa siihen yhteisöön, mikä periaatteessa palvelee sitä, että motivoi ensinnäkin esimerkiksi ne arvot, sehän on tosi hyvä motivaattori, niin kuin tommonen pohjamotivaattori se, että esimerkiksi arvot kohtaa sen ihmisen jollain tasolla, joten hän voi kokea esimerkiksi tosi tärkeitä tunteita, kuten että minä haluan vaikuttaa. Toiminnan tulee silloin myös olla sellaista, että se mahdollistaa tämmöisen kuin vaikuttamisen. Eli toiminnassa, mä en puhu nyt toiminnassa tästä silleen, että neulotaanko vaikka kravatteja tai potkitaanko jalkapalloa, vaan sitä, että oli se tekemisen taso siellä mitä vaan, tai se tekeminen itsessään mitä vaan, niin sen tekemisen pitäisi jollain tavalla tähdätä siihen, että ne ihmisten arvot, miksi he on tullut sinne yhteisöön, että se niin kuin palvelisi tai veisi jotenkin eteenpäin niitä. Ja sitten se, että se ihmisten ne normit, eli taas ne vaikka yhteiset pelisäännöt, että sitten siellä toiminnan tasolla myös pystyttäisiin niin kuin toimimaan. Eli toiminnan tulee motivoida, ja sitten toiminnan tulee niin kuin, saattaa ihmiset niin kuin, toimijoiksi, eli toimijoiksi, motivoi ja toimijoiksi. Ja motivaation niin kuin löytäminen ja sitten toimijoiksi pääseminen, niin siinä on sillain niin kuin hyvin merkittävä se asia, että jos kaksi tämmöistä tosi tärkeät asiaa löytyy, niin toimintahan voi alkaa jopa pyörimään vähän, vähän niin kuin omillaan. Eli silloin niin kun, siinä voi oikeasti päästä käymään niin, että se yhteisö vähän niin kuin, se kone kun käynnistyy, niin se pysyykin käynnissä. Siinä ei käykään silleen, että sitten kun oltaisiin nyt vaikka jossain tehtaassa, että jos vuoroesimies lähteekin kahvitauolle, niin hän voi jättää koneet käyntiin ja ne ihmiset touhumaan sinne koneiden ääreille, koska ne ihmiset ihan itse pystyy siihen. Ja tämä toiminnan tason pohtiminen juurikin on niin kuin tosi tärkeä, koska yhdistykset esimerkiksi, niin pahin on just se, että siellä on se pelkästään vaikka hallitus, mikä aina puhuu siitä, että no ei täällä ole muita aktiivisia. Niin tämä on niin hyvä esimerkki siitä, että se toiminta, mitä siihen vaikka yhdistykseen on luotu, niin sitä ei ole rakennettu silleen, että ne ihmiset saa siitä välttämättä mitään tai pystyy toimimaan siellä. Ää, noin. Pistetään talolle katto ja toiminnalle pitää löytää väri. Toimintahan on, mulla tulee vähän semmoinen sähkö mieleen ja nyt kun mulla ei ole tässä sit sähkön sinistä, me joudutaan ottaa se tuolta toisesta purkista. Mullahan mä en vaan mielellään tosta sähkön sininen. Toi on varmaan toi. Tää voisi mennä aika likki. Nyt joutuu käyttää vähän erilaisia kyliä, mutta ei se haittaa. Mä tykkään siis sitten äh, eniten ehkä niinkö tusseista, mutta niin kuin sanottu, niin nämä on kauhean kivoja, nämä on tämmöisiä niin liitumaisia, niin näillä saa tehty tai liitumaisia, vaan tämmöistä niin kuin, miten mä kuvaan, tämmöistä niin pehmeätä, mutta mikä kuitenkin kovettuu. Toiminta. Toiminta on sähköisin niin. Näin ollen meillä on valmistunut yhteisö.
laitetaan yhteisö. Ja yhteisössä olennaisena on ihmiset. Laitetaan tänne pari. Mä näytän tämän pieni hetki. Minä näytän tämän valmiin piirustuksen. Yhteisössä on ihmisiä. Mä piirrän tänne tikkuukkoja. Sitten yhteisössä on arvoja. Mä laitan arvot tämmöiseen. Mä laitan arvon tohon tommoselle, tiedätkö, kyltti ton tyypin käteen, missä lukee jotain sian saksaa, koska eihän, vaikka yhteisön rakentamisesta puhutaan, niin minähän en ole se tyyppi periaatteessa, ketä määrittelee. Siis yhteisön rakentaja ei ole se tyyppi, ketä määrittelee sitä esimerkiksi, että mitä arvoja tässä yhteisössä pitää olla, vaan se rakennetaan sille nätisti niistä ihmisistä. Ja tähän on esimerkiksi erilaisia työkaluja, mitä näistä tulevissa podcast-jaksoissa tuodaan esiin, että siellä on tulos muutama hyvä esimerkki siitä, että miten esimerkiksi semmoista arvotyöskentelyä voi tehdä ihmisten parissa. Jees, niin yhteisössä oli ihmiset, sitten mä laitoin noita arvokylttejä, sitten oli toimintaa, ja pistetään toimintaa symboloivaa tähän kuvaan sitten vaikka ää, erilaisia asioita, eli joku voi vaikka kasata tuolla palikoita. Mitä kaikkea kuvaa toimintaa? Noin. Laitetaan joku kasaa palikoita, toinen tykkää vaikka lukea kirjaa siellä pöydän ääressä, tutkii vaikka jotain tietoa, ja sitten mitäs nyt? Ja sitten kolmas tyyppi voi vaikka puhua. Mä voisin olla se. Toisaalta mä tykkään oikeastaan näistä kaikesta, vaikka mä itse ole mikään sillä lailla lukija-ihminen, mutta mähän taas sit sen oma uteliaisuuden kautta niin pystyn hyvinkin myös, mä kuuntelen esimerkiksi äänikirjoja tosi paljon ja luen, siis mullahan on kirjojakin tosi paljon täällä, mutta sitten mä just jotain pieniä pätkiä silloin tällöin luen, että se ei tarkoita sitä, että kun mä en tykkää, tai tykkää, kun lukeminen ei ole mun sellainen vahvuus, ettenkö mä sitä kuitenkin jollain tasolla tekisi. Noin. Eli täällä on kerroksia, mistä rakentuu yhteisö. Ja yhteisö tosiaan, ihan peruspilarit on se, että siellä on ihmisiä, yhteisössä on ihmisiä. Heillä on nyt tommosia arvoviirejä tai arvokylttejä siellä, ja sitten siellä on sitä toiminnan tasoa. Ja nimenomaan siten, että jotenkin kaikkien vahvuuksien kautta löytyisi se toiminta. Eli yksi tykkää tommosesta todella toiminnallisesta, tykkää siirrellä pahvilaatikoita kasaan, ja toinen tykkää tutkia tietoa ja jumittaa vaikka lukemisen äärellä, ja kolmas puhuu kuule suunsa puhki kaikissa tilaisuuksissa tyyppisesti. Siinä on yhteisön rakennuksen A, B ja C. Yes, ja näin yhteisöä rakennetaan. Ja tosiaan se, että jos tämä yhteisön rakentamisen aihe kiinnostaa enemmänkin, niin meidän tulevat podcast-jaksot jollain tavalla pyrkii avaamaan ja tuomaan esille esimerkiksi just niitä työkaluja, miten vaikka näitä 3 kerrosta pystytään sitten toteuttamaan. Ja sen lisäksi me koko aika rakennetaan meidän verkkosivuille erilaisia tuotteita, kuten koulutukset, mitä kautta sitten toki pystyy tilaamaan sitä semmoista yhteistä oivaltamisen hetkeä vaikka sitten teidänkin yhteisöön, tai mikä se porukka sitten ikinä onkaan, ketä haluaa tutustua enemmänkin tähän aiheeseen.